Vast niin vähän aikaa uskos, mut kaikki muuttuu. Kuka ois ikin uskonut, et mäkin muutu. Isä kuipas silmät Noniin, nyt ollaan saavuttu tänne juhannuskonferenssiin ja pitäisi pistää teltta pystyyn, että päästään nukkumaan. Vielä ei ole paljon ihmisiä, mutta pian tää alue on täynnä telttoja. Kiitos siitä, että mä oon enemmän kuin ok. Ja joka päivä laita kädet ristiin. Ylistyksenne sua varten pisti ilmaa. Isossa kirjassa kaikkea sellaista raamattua voi opiskella. Ihan sellainen peruskurssi on sellainen lähtötaso, eli 6 kuukautta, tai sen jälkeen voi sitten jatkaa jatkokursseiksi. Me kutsutaan sellaisia, että meillä on jatko 1, jatko 2, jatko 3 ja niin edespäin, jatko 5 asti muistaakseni. Ja sitten meillä on sellaisia erilaisia tutkintoja, esimerkiksi meillä on English Line, missä käydään sitten vuosi opiskella, mutta opiskellaan englannin kielellä sellaisille, jotka tarvii sitä sitten jatkossa. Sitten meillä on lähetyslinja, että valmistetaan lähetystyöhön ihmisiä. Yritetään antaa heille eväitä siihen, että lähetyskentällä sitten onnistuu asiat. Ja kandin tutkintoa voi tehdä sitten yliopistotutkintoa. Siellä on vielä sellainen Team Action-linja, missä ekaksi opiskellaan 5 vuotta Raamatun perusasioita ja sitten sen jälkeen mennään sitten aktioharjoitteluun puoleksi vuodeksi aika lailla. Että siellä tulee sitten kokemusta myös sieltä kentältä, että hyvin monenlaista löytyy. Taidelinjakin taitaa olla. Mä oon itse niin huono taiteessa, että en ole muuten siihen kiinnittänyt hirveästi huomiota, mutta sellainen löytyy ja siihen taitaa olla painotusta tuossa nuorisolinjalla myös. Kerros vähän, että minkälainen tää teidän folk-bändi on ja mitä se tekee? Tämä meidän bändi on semmoista pop-rockia soittava bändi ja ollaan nyt 2005 vuodesta asti soitettu. Teillä oli joku tämmönen uusi projekti, niin voiko sä kertoa siitä lisää? Joo, eli meillä on tämmönen niin sanotusti Sinä olet kaunis -kampanja ja se on nyt pyörähtänyt oikeastaan sanotaan, täällä oikeastaan lähti käyntiin semmonen, että me ollaan tehty sinkku, Sinä olet kaunis, siinä on 2 biisiä siinä sinkulla ja nyt lähdetään tällä Sinä olet kaunis -kampanjalla eteenpäin. Okei, ketäs kaikki tästä teidän bändissä soittaa? Siinä olen minä, eli Johannes Alvi, mä soitan akustista kitaraa ja laulan. Sitten meillä on Janne Lautamäki, joka soittaa kitaraa. Sitten Markus Lehtinen soittaa bassoa. Ja Ville Mäkipelto soittaa syntikkaa ja Jonne Mäkipelto on rummuissa. Okei. Ja vielä, mitä haluaisit katsoa tai sanoa tämän Muutos TV:n katselijoille, jotka on ilmeisesti nuoria ja osa ei ole edes uskossa vielä? No ainakin haluaisin sanoa sen, että vaikka tässä ajassa on paljon sitä, että on semmoista paljon pinnallisuutta ja paljon muotilehissä on vaikka vartaloiden kuvia ja siinä ajatellaan, että se on niinku se mittapuu, että se on niinku se, että kun on ton näköinen, silloin on kaunis. Niin se ei ole, mun mielestä se ei ole niin, vaan ihan jokainen ihminen sillä omalla persoonallisuudellaan on kaunis. Mulla on tämmönen kolikko tässä kädessä. Ootko ikinä nähnyt muuten tämmöstä? En oo. Mitäs siinä lukee? Siinä lukee, missä sinä vietät iäisyytesi. Yksi kaveri soitti mulle, että meillä tulee tämmöisiä kolikoita Jenkeistä. Mä sanoin, että mä tilaan 10 000 nyt heti saman tien. Sitten me lähdettiin linja-autolla tuonne Seinäjoelle katsomaan, kun Pandinos ja Helvetinenkelit ja kaikki Euroopan harrikat kokoontuu pyöräralliin. Niin matkalla kun me mentiin, niin tiedätkö kuule, pysäytettiin bussi Tampere, otti jengi kyytiin. Joo. Niin meillä kaatui maitolitra sinne penkille, niin mä sanoin kaverille, että ei lähdetä minnekään, niin kun tuo maito on siivottu tästä linja-autosta pois. Me rupeaa haisemaan, kun oli lämpöiset kelit silloin. Ja ruvettiin siivoon niitä maitoja veke, niin tuli yhtäkkiä ranskalainen bussi siihen meidän linja-auton taakse. Ja se oli ihan täynnä tommosia ranskalaisia huippu-urheilijoita. Silloin mulla välähti, että hei, meillähän on näitä kolikoita, missä vietät, olisikohan mulla ranskan kielistä. Ja mä menin sinne takapenkille ja rupesin vetää sitä laatikkoa auki, niin mä huomasin, että siellä on varmaan 30 eri kieltä. Niin mä rukoilin, että Jeesus, auta nyt, että mä löydän ranskan kielen kolikkoja. Ja niin se löytyi sitten se pussi sieltä ja vetäsin se auki, kolikot lenti ja löin kourat täyteen näitä ranskan kielen kolikoita. Ja me saatiin näin ranskalaisille jakaa sitten näitä taivaskolikoita. Sitten me mentiin sinne Seinäjoelle ja jaettiin näitä kolikoita siellä, kerrottiin Jeesuksesta, niin yksi kaveri kertoi jälkeenpäin, että hän oli maasta löytänyt tämmöisen kolikon. Ja oli ruvennut tsiikaa tarkkaan, että missä sinä vetät iäisyytesi, ja Jumala oli alkanut puhuttella ja kaveri tuli uskoon. Saaks teitä haastatella? Okei. Nyt me löydettiin Keuruun poliisit, niin miten tää konferenssi on sujunut näin poliisien näkökulmasta? Ihan hyvin. Hienosti on mennyt. Täällä on tää koneisto hioutunut kyllä vuosien mittaan kyllä, että se pelaa. Okei, no kiitoksia paljon ja hyvää päivänjatkoa ja konferenssia. No niin, samaa.